Lumimies Tampere tiedottaa palvelumme käytettävissä koko Tampereen talousalueella, Pirkanmaalla, tilanteen mukaan. Jättäkää yhteystietonne osoitteenne, jossa myös puhelinnumeronne sähköpostiin talonmiespalvelu@gmail.com. Pyrimme palvelemaan tilanteen mukaan niin ripeästi kuin mahdollista. Ei muuta kuin se on Molskis, sanoi jo Eemeli aikoinaan. Mutta nyt sukellamme kohti lumityöpistettä. Tarpeen mukaan takakontissa pari moottorisahaa, kirves ja niin poispäin. Turvallisesti, totta kai. Mutta matka jatkuu. Yhteys sallittu, joten ottakaa yhteyttä epäröimättä mieluiten sähköpostilla, kerta ajossa ei aina kuule nastarenkaitten ropinalta puhelinta talvivaatteiden alta. Se on moro!